Ciao. Helteet tuli ja laturivaivat jatkuu. Uusi jännitteen säädin on nostettu Pirkko-Liisalle. Nyt se vaan pitäisi vaihtaa sitten, ja mä luulisin, että vaihtotyö on semi hankala, mutta täytyy ottaa öljyn suodatin pois. Lähteekö se ehjänä, onko se jäänyt jumiin, se jää nähtäväksi. Nyt taas ei ole niin kuin toista autoa ajossa, millä voisi. Ainoastaan polkupyörä ja helvetin huono kunto. Suojalasit on, ettei hirveästi menisi pölyä tossa, mutta silmiin sitten, mutta se varmaan täytyy vaan rauhaksi alkaa nyt katteleen tossa, että mitenkä homma lähtee eteneen, niin näin se täytyy vaan toimia, sano. Juu, ei muuta kuin ruvetaan hommi. No juu, mä en tiedä näkyykö se laturi nyt tossa, se on johdot menee tosta ja sieltä nyt kansi auki. Kansi auki ja avasin sen kannen, vaikka huomasin kyllä, että se on Valeon laturi, vaikka mun mielestä varaosakirjat kertoo, että tässä olisi Bossin laturi, mutta näin se menee, että ei se ole aina sillä niin kuin lukee. Siellä tosiaan niin on nyt toi öljynsuodatin on tuo pohjalla ja siellä, ja tossa on nyt toi jalka, niin mä heitän öljynsuodattimen takaisin ja lähden ajaan takaisin motonettiin ja vaihdetaan oikeanlaiseen osaan ja sitten taas homma jatkuu. Tällaista tää on tää varaosa homma, että takaa auton korjaus, että ei se ole aina näin justiinsa. No niin. Uudella yrittämällä sitten niin mä nyt vähän katon, että kuinka paljon sitä pitäisi joutua aukaseen noita ruuveja, että tää sinne menis. Tätäis niinku noin. Noin tonne niin. Ja olis noin kaksi ruuvia tosta sitten melkein. Melkein juu. Avataan ne ja katsotaan kuinka käy. Se voi olla, että se ei ihan hirveen helpolla sieltä tuu, kattokaas, kun jos siihen on ne kollektorirenkaat siinä, niin jos sinne on noista hiilistä mennyt urat siihen renkaisiin, niin sitten ne voi kanittaa siellä, että katsotaan kuinka käy. Juu, se ei se ollut se toi toinenkaan lataus, eli kyllä niin kuin ei sinne päinkään oikein, että tostakaan nyt ei mitään numeroa saa, ja se purkaminen tyssäs nyt tohon, koska siellä on pari ruuvia, mitkä jumittaa. Se rakenne on kyllä niin monimutkainen, että tuosta täytyy varmaan toi diodi siltäkin ottaa päältä pois, niin kyllä mä sanon, että tässä mennään nyt sitten sillä tavalla, että se otetaan se koko laturi sieltä vittuun ja katsotaan sitten, mutta mä en sitä ota varmaan nyt, kun se täytyisi tuolta alakautta ottaa, niin ainakin mä lyön sitä nippuun vähän, että mä saan ajettua tätä johonkin ylös, tai sitten, no en tiedä. Mä luulen, että mä jätän tämän asian nyt hautuun. Mutta siellä näkyy noita kontakteja tuolla, mistäköhän mä näyttäisin, tuolla noin, vähän sormi tuolla noin, niin ne on ainakin niin kuluneet, että siitä se varmaan johtuu nyt tää ongelma, että joo, no. Täytyy nyt katsoa, mä lyön sen nippuun ja ihmetellään sitten lisää. Joo, nyt vähän mitä mä veikkailinkin, nyt tää ei lataa enää ollenkaan. Joo, kiva. Vittu mä sanon näitä paskoja saat. Tilanne eskaloitu ja perkelöity. Oli vähän saatanasti kiinni tämä. Nythän se olisi helppo vaihtaa toi jännitteen säädin, mutta tuskin semmoista jännitteen säädintä missään on. Mennään kattoon, että jos jostakin motonetista löytyisi. Tässä on nyt parikin motonettia, niin jos niistä löytyisi tämmönen uusi laturi vaikka, niin pistetään nyt uusi laturi vaikka sinne sitten. Kyllä nyt Pirkko uuden laturin tarvii. Täytyy vähän antaa kuumaa sille ja sen semmoista.
Ja sitten tuo perke löytyy yksi toinenkin tilanne. Täällä oli vähän enempi remppaa täällä. Vittu, tää täytyy koko auto purkaa saatana yhden laturin takia. Mutta helppo oli. Helppo oli. Joo. No en mä tiedä. Äkkiähän se siitä. Mitä siihen 20 minuuttia? Lamput irti ja puskuri irti ja takapuskurista piti lähteä tuolta, ne tulee ne kiinnitysrufit tänne. Aika pitkät sulle. No, no toi. Tyypillisen tapaan rakennettu, että jos laturi kiinnitetään koloseen ja lähellä on runkopalkki, niin se pitkä pultti tuodaan sieltä runkopalkin puolelta siihen, jotta se ei mahdu pois sieltä. Joo. Se törmää ja siihen runkopalkkiin. Kaikki muut on liian lyhyitä, mutta ne, mitkä ei mahtuisi muuten tuleen pois, niin ne on liian pitkiä. Liian pitkiä. Joo, joo. Sentin jäi sisälle, kun hakkaan runkopalkkiin päätä. Et ei täytyy moottorin kiinnikkeet löysätä ja laskee konetta, että saa niinku yhden kiinnityspultin. Toisessa puolessa on puoli metriä tyhjää. Miksei sitä sieltä päästä voitu laittaa sitä pulttia, jumalauta? Vittu, nää on hyviä vehkeitä. Mä luotan, tää sama laturi voi olla jossain muussakin, niin sinähän on tehty se kierrekatu niin. Ja toiseen. Joo, joo. Se on varmaan lyöty vaan tänne. Joo. Ja helppoa se pöydänlokasana. On. Olis tääkin pitänyt pöydälle ottaa. Pertsassa tehtiin viksusti. Niin. Seuraavaksi kun jotain tehdään, niin kyllä niin. Vittu, kone pois. Laturihihna vähän kitisee, niin kone pois, joo. Senkin kun vähän järkeistä tässä muuta, niin tässä pystyisi paljon tekemään niin kuin helpotusta itsellensä. Niin. Tässä kun ottaa koneenkin pois, niin voisi esimerkiksi tehdä jo sisälokasuojaa vesipumpukohdalle pienen läpän. Joo, totta. Että kai siis vaan tuolta, joo. Ettei tarvitsisi sitten tuolla kata. Joo. Flippikeula. Flippi, olisi kilpa-autokeula, ylös vaan niin kaikki siinä. Joo. No. Kyllä. Tässä on melkein no flippikeula. Melkein. Joo. Tuli hyvä laturinvaihtokeli. Nyt tulee vettä pohjaan. Mitä korjaamopäällikkö on mieltä, tuleeko vettä? Vähän pikkusen satelee. Nää on rakeita, nää ei oo enää vettä. Ei oo rakeita, kyllä. On siinä vähän vettäkin joukossa. Joo, no, vähän joo, joku on sulannut matkalla. Ylöjärvellä näyttäisi vielä olevan, että nopeasti kun menee vaihtaa, niin se ei kerkiä sinne. Että täällä on nyt uutta Powermaxia Pirkolle ja Hellalaista oli tuolla sitten relluautoa. No niin, siellä olisi nyt uusi laturi tuo paikallaan ja tässä on tämmönen systeemi, eli kun Pertsassa laitettiin se poratappi, tai toi poranterä sinne kiristäjään. Tässä ei saanut, kun se on tuo välissä, tai en jaksanut, niin mä venin liinalla tosta lenkin päästä kiinni sen, kiristin sen noin. Ja aika ahtaat oli paikat täälläkin. Elikkä tuo remmien välissä on pitkä kiinnityspultti ja katsotaan nyt, kun mä en oo itse siellä auton alannut, kun on pelkkä kamera siellä. En mä sitä enää sieltä remmin takaa saa näytettyä sitä ne kiinnityspulttia, mutta ton pultin kanssa vastaava tuo ylhäällä, niin tää on neljällä kiinni, niin kolmella erilaisella 16-sella avaimella sai sen että tolla alku. Sit kun se on niin ulkona, että toi ei enää mahdu sinne kopan ja sen väliin, niin sinne ei pääse vielä suoralla avaimella, vaan mennään taitetulla lenkillä, kun ne pyörät tulee siihen tielle. Ja sitten kun se on niin ulkona, että ei tääkään enää mahdu, niin sitten pääsee. Tää on nyt 18, niin missäs mun... No 16 on jossain, en mä nyt jaksas hakea sitä, mutta tuolla se on. Tuolla se on ja mitäs muuta tästä remontista pitäisi sanoa? Kuusiojutut oli tiukalla, tämmöisellä pitsillä ja sitten vähän tommosella ja vähän iso räikkä ja tommostakin käytettiin sitten, tämmöstä käytettiin tommos, ei toi on iso räikä. Tämmösellä sitten pitsejä tonne ja sitten siinä on tää pitsi käy tänne kymppiseenkin, niin sitten saa pikkuräikällä ja no, vähän kun no tää nyt ei oo sillain ahdas paikka, taka sillain on ahdas paikka, että
että tota, se on ahdas, kun ei tee tilaa, mutta ei tarvitse tehdä tilaa, niin sitten tehdään ahtaassa. Ja tonnu otin varuiksi tommosen kuusioavaimen ja tästä pääsee sitten. Tällaisia pikkutyökaluja on hyvä olla niin kuin monenlaisia. Nämä ei ole kovin kalliita, mutta maksaa itsensä tuossa remontin edetessä takaisin. Että siinä on tota, täytyy sanoa, että välillä niin kuin jos meinaa mennä hermo, niin nyt taas kun on syönyt hyvin ja näin, niin käytiin vielä tässä tulomatkalla sitten. Kävin fillarilla syömässä sitten siinä välissä. Mä en sitä, joo, nyt toimi, jumalauta toimi pyörä hienosti ja rullas kevyesti ja matka taittui nopeesti ja oli vittu, että oli hieno polke. Jumalauta, se on vaan niinku sitä ei käsitä, että sitten tota, ennen kuin sen tuntee, mutta että polkupyörä, kun se kulkee oikein hienosti, niin vittu, että se kulkee sitten hienosti. Mutta tota niin, kun on syönyt hyvin, niin homma näyttää paljon valosammalta taas. Ja kuinka monta 100 euroa taas säästettiin, kun ei käyty remonttiverstaalla. Tämähän on, tää Versu tässä, niin tämähän on semmonen auto, mikä on kuppalo totaalisesti hermo autojen rassaamiseen, kun sitä vähän niinku työkseen, puolityökseen, osatyökseen teki, niin ja omat autot on aina ollut ihan hirveitä paskoja, niin tämä on hommasen, että vittu mä en jaksa ruuvata, mä ostan Mersu. Ja tavallaan, mutta nyt sitten kun taas ei ole päässyt ruuvaan, niin nyt sitä katsoo taas asioita vähän eri tavalla, eri kantista katsoo sitä, että tota, Pirkkokin on ollut mukava auto, eikä se vielä ole liian kallis ollut, että nyt siellä on uusi laturi, niin onpa se nyt sitten, se olisi mennyt sillä jännitteen säätäjällä, mutta kun oli niin harvinainen jännitteen säätäjä ja tota, mä olisin töissä voinut semmoisen mettästää jostain, mutta kun nyt se täytyy tässä viikonloppuvapaitten aikana saada toimiin, niin hain sinne uuden laturin. Sano. Sitten, että sano vaan. Nyt on uusi laturi. Ai. Kyllä kohta pääsee, siellä on remmit kiinni, mä vapautan tosta kiristä ja katson, että se kulkee hyvin. Pistän piuha kiinni ja napista käyntiin näin. Ei vaan kai mä lataan ton akun, kun mä kävin syömässä, niin unohdin parkin päälle, niin se on ihan kuiva varmaan toi akkukin. Niin ei ihan anneta, niin kuin, ei vedetä niin kuin aivan tota, sitten vitti rasittaa uutta kiinalaista laturia, että tota, antaa sen tota, sisään ajautua vähän kevyemmillä, ettei heti vedetä niin kuin täysiä virtoja, niin mä pistän laturiin ton hetkeksi aikaa ja sitten mä menen jeesaan korjaamopäällikkö tekee tuo. Me tehdään nyt vähän niin kuin tällainen niin kahta autoon yhtä aikaa ja korjaamopäällikkö tekee rellua ja mä teen pirkkoa ja näin se, mä menen kohta jeesiin siitä, jos mutta eihän se jeesiä tarvitse. Tääkin on vähän tämmönen, että se täytyy vaan tehdä, ei sinne kaksia käsiä pahdu, niin tehdään tahoillamme näitä niin tota, tällaista nää hommat. Sitten suttaantuu sadekin lakkas, auto on märkä, mutta ei se, kato näillähän me mennään, hei! No niin, se olisi nyt sitten niinku totuuden hetki, ei tapahdu mitään. Pistetään akunnapak vielä kiinni. Eikö tää nauhoittu, toivottavasti tää nyt nauhoitti äsken, ei tää vissiin äsken nauhoittanut, mutta no niin, nyt, onko? Siis mulla on ennen tätä remonttia nyt, taikka siis, ootas nyt, 14.2 on ollut normaali. Se on hajoamassa ollut, jos on ollut latuissa. No jos 14.5 on lataussäätimen asetettu, niin 14.2 on sopiva. Onko sen asetettu semmoinen? Oh. Nyt se käyttää tuo 13.8. Se on ihan hyvä jo se. Ne ei mullakaan mennä. Katsottiin tossa isossa sitikassa. No sulla ei lähde edes satana, jos on isossa seikassa. Hyvin se toimii, no ei mulla mitään ongelmia. Liki nollaa, niin se ei lähde käyntiin. Liki nollaa, niin se ei lähde käyntiin. Pakkasella ei ole toivoa. Niin, mutta siis puhutaan latauksesta. Ei mulla virtojen kanssa mitään ongelmia. Tekää vittua väärin tän kaateen. Se on siinä, ajat sillä ja se on siinä. Niin, kyllä tää nyt paremmin tietysti lataa varmaan. Mitäköhän ne vanhat oli? Se oli jossain, no joo. Siellä se käy. Miksi se käy siellä? Sitten se tippuu takas.
13 kasissa kävi äsken. Amperinen laturi, niin se lataisi se hetkessä ton akun, mutta kun ei nosta jännitettä. Miksei se nosta jännitettä, jumalauta? Tässä kun on korjaamopäällikön kanssa enempi ja vähempi ruuvailtu, niin meillä on semmonen ongelma, että aina on vähän niinku työkalut hukassa. Ja varmaan kaikilla muillakin on se sama ongelma. Niin patentoitiin nyt tämmönen uusi kiinnitysruuvisysteemi, missä on avain kiinteänä tässä ruuvissa, niin ei pääse hukkuun. Näitä alkaa saamaan tuossa joulun tietämillä joulumarkkinoille koitetaan saada, niin joululahjoihin sitten vaan hyvin varustelluista varaosaliikkeistä ja pulttikaupoista tämmöset kaikille. Sanoo tiskillä Jonni ja Joni, niin saa 5% alennusta näistä kaikista. Se pitää olla se tarttibusteri. Tarttibusteri. Nyt on normaali CP. Hyvin lataa. Hyvä peli. Deka. Sama kuin mulla on Piltema. Ei tarvinnut tarttia. Vittu, että lataa hyvin. Täältä. Niin. Täällä on nyt kaikki vehkeet päällä ja 13 ja 8 silti. Kyllä, nyt täällä on tyrnälaturi. Juu. Ja oikein kone kyykkää, kun pistää sähkövehkeitä päälle, niin sen siitä tietää, että on kyllä... Otas kaikki pois, niin katsotaan. Juu, 14 se menee. Onko valokkikki parkeillis? Parkeillis. Juu, ja 14 ja 2. Niin kuin sen pitää olla. Ai, perkele. Kyllä mulla taisi tulla toinen laturiremppa nyt tähän sitten putkeen. Ei se auta, että välillä se on näin, että ei ne aina niin... Aina suoraan on sitten sano semmosia kuin pitäisi.